Teemu Ramstedt, olit aika pitkään tässä ilman seuraa. Nyt pelipaikka tänne Raumalle loppukaudeksi. Miten itse kommentoit tämän sopimuksen syntyä? No ei tässä tosiaan pitkä syksyä takana ja vähän joutunut miettimään monia asioita. Ja sitten pikkuhiljaa se syntyi se päätös siitä, että halusi Suomeen tulla takaisin ja Raumalta löytyi se paikka. Sanotaan näin, että itse asetti takarajan tuohon niin tämän kuun loppuun ja aika hyvin se sitten piti kutinsa sitten. Miksi juuri tänne Raumalle? Avaa hieman katsojille noita syitä. No siinä on montakin syytä tietenkin. Mä haluaisin joukkueeseen, missä on hyvä mahdollisuus menestyä, ja mä uskon, että täällä on. Että meillä on hyvä joukkue täällä ja mulla on paljon tuttuja pelaajia täällä ja hyviä ystäviä, niin sitä kautta on varmasti paljon helpompi tulla mukaan. Ja totta kai tässä on paljon semmoisia, pelityyli on semmoinen, mikä uskon, että sopii itselle hyvin, että valmennus peluttaa sellaista tyyliä, missä mun vahvuudet pääsee esille ja näin. Että siinä on monen asian summa. Aika monta asiaa siinä tuli, mutta ennen kaikkea toi pelityyli Pekka Virrannan alaisuuteen. Sä oot tietysti seurannut liigaa tosi tarkalla silmällä, aina vaikka oot muualla ollut pelaamassa, niin kuinka paljon se on piirtynyt sulle silmiin toi, ehkä Virran toi entistä kiekollisempi pelitapa, kun se sulle varmasti sopii? Joo, no kyllä sitä tulee tuolla maailmallakin, on katsottu pelejä, tietää vähän joka joukkueesta jotakin. Ja Peksiä on tietysti nähnyt jo vuosien aikana niin kuin monissa joukkueissa, on pelannut hänen joukkueita vastaan usein ja näin. Että siinä mielessä niin kuin se tyyli on sieltäkin silleen niin kuin tuttu jo vuosien takaa kuitenkin. Jaapallossa kävit vähän lämmittelemässä niin kuin tänne liigan puolelle. Pakko ihan kysyä, minkälaiset fiilikset jäi tuosta viime viikon vaihteesta jääpallon parissa? No se oli kyllä hieno viikko kaiken kaikkiaan, että sai hienon joukkueen kanssa olla mukana kaksi peliä ja tosi hyvät fiilikset jäi. Ja sitten lauantaina, kun vielä sai tehtyä maalinkin, niin kyllä siinä oli vähän tunnettakin pinnassa silloin. Mutta iso kiitos vaan sinne jätkille ja joukkueille, että sain olla hienossa jutussa mukana. No tänään olet kehissä tänä tiistaina täällä Raumalla. Pelilupa venyy aika pitkälle ja pelipaitaakaan ei menenyt näkyä. Minkälainen tämä päivä on ollut aamujäiden jälkeen, kun varmaan hirveän intoon kentälle päästä ja odottaa, että tuleeko lupia, tuleeko paitoja ja mitä tässä tapahtuu? Joo, kaikki aika nopeasti kävi, että maanantaina eilen, kun saatiin asiat sovittua, niin sitten päivällä lähdin tänne ajamaan ja sitten sitä kautta tiesin, että tiistaina on peli, niin että nopealla aikataululla tulee, mutta ei siinä mitään, aamuja saatiin vedettyä läpi ja sitten vaan iltaa kohti ja totta kai ei se itsestäkin aina sitten ehtiikö asiat hoituu, mutta hyvin näköjään tuli pelilupa ja sitten vielä toi paitakin tuossa 5 minuuttia sitten tuli koppiin, niin eiköhän nyt tulla kaikki valmiina tuohon iltaan. Ravu, vielä viimeinen kysymys ihan Lukosta ylipäätään Lukon joukkueesta tällä kaudella. Sä sanoitkin, että yksi suuri tekijä, miksi tänne tulit, on se, että Lukko on menestynyt alkukaudesta. Miten sä näet, minkälainen nippu teillä on kasassa? No kyllä, tuossa on monipuolinen joukkue, että löytyy erilaista taitoa niin kuin, ja paljon kokeneita hyviä pelaajia, mitkä pystyy auttamaan sitten toisaalta sitä nuorempaa osastoa, mitä löytyy myös. Että monipuolinen hyvä joukkue niin täydentää toinen toisiaan ja jokaiset löytyy ne omat vahvuudet, niin sitä kautta uskon, että se menestys tulee sieltä.